Äänirasion on täällä SimCorpilla tuottamassa heidän uuden tuotantohallin avajaisten juhlaa. Nyt käydään vähän katsomassa, että mitä kaikkea tämän juhlan tuottamiseen tarvitaan. Tähän tulee punainen matto. Ja tähän tulee catering-osasto. Ja kuten näkyy, tähän tulee baari. Ja tähän tulee lava. Tää tehdään niinku ihan kokonaistuotanto. Kaikki esiintyjät ja ruoka tulee meidän kautta ja Taiko Shimai soittaa perinteistä japanilaista rumpumusiikkia ja Club 4-5 esiintyy ja Henrikka Roo on yllätysesiintyjä, kukaan ei tiedä vielä, mutta minä tiedän. Ja Orin oma bileorkesteri Seilin P soittaa illalla. Tällä hetkellä esivalmistellaan lamppuja killumaan ja seuraava tehdään kattoon noita pisteitä, että saadaan meidän trussikehikko sinne roikkumaan, että saadaan toi lattia täysin tyhjäksi sitten, että siihen tulee. Tuossa missä roikkuu noin nostimet, niin siihen tulee etulinja. Ja tuossa missä roikkuu nämä toiset nostimet, niin tulee takalinja. Sitten siihen tulee neljä trussia sillä lailla.